Varsinainen kohteemme täällä on Putelon Pirunportti. Olin ihmetellyt, että missä se Putelon torppa on, joka piti olla tässä lähellä. Kävikin sitten ilmi, että se Putelon torppa on tämä luola. Tämä Putelon torppa on lohkaren luola. Lohkare on kulkeutunut tuolta noin kilometrin päästä, missä on vastaavanlaista graniittia kuin mitä tämä kattona oleva kivi on. Tämä lohkare on hiukan nurinpäin olevan satulan muotoinen ja tämä alle on muodostunut luola, joka on noin 6 metriä leveä, 8 metriä pitkä ja hieman toista metriä korkea. Lattia on kalliota, jota peittää tuollainen hiilen sekainen kulttuurikerros. Ja tämä on ollut aikanaan sotapakolaisten ja metsästäjien asentopaikka. Sitten kylän pojat on täällä leikkineet ja viimeksi tätä ovat käyttäneet yöpymiseen partiolaiset. Luolaan mahtuu hyvinkin semmoinen 6-7 miestä nukkumaan ja nuotion paikka löytyy, että lämmintä on ja katto on taatusti pomminpitävä. Tässä se sitten on, Putelon Pirunportti. Tämän paikan kehitys alkoi noin 12 000 vuotta takaperin, jolloin jäätikkö irrotti tässä vieressä olevasta kalliosta 2-4 metriä paksun kivilevyn ja siirsi sitä metrin 2 ulospäin. Tämä paikka oli siihen aikaan vedenpinnan alla, koska kun jäätikkö suli täällä ylinranta oli noin 112 metrin korkeudessa ja tämä paikalla niin suurin piirtein näillä korkeuksilla on korkeus noin 87 metriä. Maa kohosi ja tämä paikka nousi vedenpinnan yläpuolelle, mutta sitten kun Saimaan vedet itsenäistyivät Itämerestä, alkoi tämä Suur-Saimaan tulva. Ja Suur-Saimaan tulva kohosi suurin piirtein tähän 87-88 metrin tasolle. Ja tämä tulva aiheutti voimakasta pakkasrapautumista tässä rantavyöhykkeessä. Ja silloin tästä suuresta laatasta alaosa lohkeili ja vieri tuonne alas. Mutta jostain kumman syystä nämä yläosan lohkareet jäivät paikalleen ja kiilautuivat tämmöiseksi lohkarekaareksi. Tämä on tämmöinen Suomen suurin lohkareportti. Tällaisissa paikoissa tietäjät käyttivät erilaisia tuliseremonioita ja söivät sieniä, joilla he pääsivät transsiin. Tiedetään, että tätäkin paikkaa on ainakin yksi tietäjä käyttänyt parannustoimissaan. Hän kuljetti toiselta ihmisiä tästä läpi, jolloin heidän piti saada terveytensä, ja toisaalta hän myöskin kulki itse tästä läpi, koska tällaiset portit ovat vanhan mytologian mukaan paikkoja, joissa on pääsy toiseen maailmaan. Toisesta maailmasta tietäjä haki apua ja voimaa
parantaakseen, kirotakseen, jopa antaakseen hyvää onnea jollekin ihmisille.